Rikas ja reipas aamu. Saako pelata? Kiitos. Hyvää kuuluu. Siis, saako pelata? No puuroa mustikoilla. Hyvä oli. Onko sulla puuroa korvissa? Saako pelata? Ai kelata. Mitä kelata? Eikä kun pelata. Pelikoneen pelillä. Kelillä kuin kelillä. Rami, minä kysyn viimeistä kertaa. Saako pelata? Ja Riku, minä vastaan ensimmäistä ja viimeistä kertaa. Ei saa. Ei saa. No, Riku, miten menee? Kiehun kiukusta. Huomasin. Mutta en räjähtänyt. Huomasin senkin. Eikä se haittaa, vaikka joskus vähän räjähtää. Sillä tavalla ne paineet purkautuu. Niin, mutta kun minä olisin niin kovasti halunnut pelata. Niin, mutta nyt ei ole peliaika. Niin, toisaalta niinkin on niin. Ja kyllä mä tiedän, miltä se tuntuu, kun haluaa jotain oikein kovasti. Niin kovasti, että meinaa... Kiehua. Niin, just.